elämä on ollut oikeastaan, voisi sanoa, että aika värikästä, jos aloitetaan sieltä ihan yksin purjehduksesta, niin se varmaan oli semmoisia tilanteita, kun yksin painoit omalla paatilla pitkin valtameriä jossain vaiheessa, niin oliko usko koetuksella? No niin, siinähän tulee kysymyksiä, kun sä lähdet purjehtimaan maailman ympäri yksin, niin se on niin kuin päättäväisyydestä, koska mä en ollut koskaan purjehtinut ennen yksin. Ja sieltä tuli tietysti tilanteita, joka pani sen uskon koetuksella, mutta mä oon sen tyyppinen ihminen, että mä en koskaan niin kuin mietti, että mitä jos tapahtuisi näin, vaan mä mietin aina, että millä tavalla mä pääsen niistä ongelmista eteenpäin. Niin jos ajattelee, että siellä tulee hammassärky ja sä vedät, sulla ei ole muuta vaihtoehtoa, kun siellä on hammaslääkäri, sä vedät hohtimella pois hampaan ilman puudutusta eikä mitään, niin eihän sitä normaalioloissa kukaan pystyisi tekemään. Mutta siellä se päättäväisyys ja se halu päästä eteenpäin ja päästä maaliin on niin suuri, että siellä ei anneta periksi mistään, koska ei ole kuin yksi päämäärä. Yksi Jalliksen kovimmista hetkistä tuli vastaan keskellä merta, kun raivoisa myrsky yllätti yksin purjehtijan. Aallot olivat järkyttävän korkeita, Helsingin keskustassa sijaitsevan Stockmannin tavaratalon korkuisia. Yksi sellainen heitti veneen nurin ja Jalliksen meren armoille. Vene meni ympäri ja mä lensin ulos veneestä ja mä olin pelastusliivillä ja pelastusnarulla kiinni ja pääsin sitten takaisin sinne. Enkä varmaan olisi päässyt, jos satamassa tippusi veteen niillä varusteilla ja toi paino, niin varmaan pääsisi pois sieltä. Mutta se halu niin kun päästä eteenpäin ja se päättäväisyys, minkä sä oot päättänyt, että sä lähdet sinne ja sä pääset maaliin, niin se tekee sen, että ihminen pääsee ihmeellisiin asioihin. Ja sen jälkeen mä oonkin oppinut sen, että sä voit tehdä mitä vaan, mitä, kun sä päätät, että sä haluat tehdä jotain, niin ihminen pystyy tekemään aika paljon semmoisia, mitä se ei uskoisi pystyvänsä tekemään.